pelata. No niin. Tää on siis yksi mun lempipeleistä. Täällä on... Väitätkö että mä oon täällä yksin? Sä väität, että mä oon täällä yksin. Voiko täällä ennen liittyä joku muu? Ja sitten jos tää alkaa ihan järjettömästi, niin me varmaan vaihdetaan Frame PvP:hen tai Hypixeliin. Mä laitan kaikkien niiden IPn deskiin, että jos haluaa mennä pelailemaan sinne ja niitä servoja ei oo vielä, niin sieltä deskistä löytyy se. Mutta voisiko tää jo... No niin, 15 sekuntia. 10. 5, 4, 3, 2. 2. 2. 1. Lähti! Tässä siis pitää rikkoa. Kiines. Ei oo kyllä mitään, mitä vois lumota, mutta tulipa nyt tollainenkin. Joo, tossa ei niinku ollu mitään. Tuliko? Tulihan siinä. No nyt tuli ainakin hyvä ase. Sitten vielä tämä. Se polttoo. Oisko toi? Kuhuu. Kai se. No niin. Joku on niinku kuollut ja minä vetelen täällä oksia mun. No emme lumoa mitään tällä hetkellä. Tulipa ainakin hyvä ase nimeltään keksi joulupukille. Siftipetti. Siftipetti. Joo. Mennäänpä sitten uuteen peliin. Siis tosiaan mä varmaan teen tässä heti perään 3 jaksoa, että yksi on varmaan Mega Skywars ja mene. Voitko sä lopettaa tän lagittamisen? No niin. Näpärinän portaalit on aika ärsyttäviä. Pärinän portaalit, niin ne bukaa yleensä aika paljonkin. Ja sitten niille, jotka ihmettelee, että onko tässä mapissa vaan 2 logiblokkeja, niin ei ole. Mä voin näyttää. No, mä käyn avaamassa nämä kaikki, että saatte sitten nähdä. Lagittaa. No niin. Tuossa on siis 1. Josta ei tullut muuta kuin ikuinen vastustus. Tostakaan ei tullut mitään. Aijaa. Apua, my skeleton. Yes! Pitää toi arrovi tossa noin tarvitaan. Noin. Tää on kato tällä lailla hauska. Bang! Uhuu. Joo, tuolla lagittaa hiukan. Okei.
Oletan, että tää alkaa. No. Jouduttiin tippumaan aika. Lopetas. Sitten menee taas uuteen. Woo! Joo, tää on taas tämä. No jee. MC Kalapuikko! Hei MC Kalapuikko, sinä olet siellä minun vieressäni. Ja sori, se Let's Play homma loppuu aika lyhyen. Kun mä en huomannut, että mä pystyn kuvaamaan vaan 10 minuutin pätkiä kerrallaan, niin se loppuu aika lyhyen. Siitä olisi tullut aika pitkä jakso, jos se... Tiedätte kai. Tuolla on yksi logiblokki, tuolla yksi ja tuolla on yksi. Pallomasi. No niin. 20. Okei, meillä on naapuri. Se lumottu bovi on todellakin hyvä. Se on ihan hirvittävän eeppinen. Voisiko tää alkaa jo? 10 sekuntia jäljellä. 5, 4, 3, 2, 1. Halokittaa. Wokabo. Hei, me saatiin Wokabo. Noin. Nyt. Okei, tässä on siis Knök. Tää lagittaa ihan hirveästi. Onko täällä luolassa lukiplukkia? OP-miekka. OP-miekka. Pieni OP-miekka, missä... Et ei ole täällä. Missä sinä ole? Siellä on OP-miekka. Joo. Ei ole vörtti. Sitten russataan vaan keskelle. Mulla on yleensä taktiikka tässä näin on tässä hauskassa peli... Veikka PvP. Se ei oo kyllä se mun kaveri, koska... Me menemme sitten varmaan... Mennään Hypixeliin. FramePV. Tuossa. Skywars. Mennäänpäs pelaamaan. Pelataan nyt aluksi Megaa. Pelataan tätä. Aika vähän Siis jos ette tiedä, niin tässä on jättimäiset 100. Moi vaan taas teille kaikille. Toi nauhoitus loppui äsken.
tosiaan nauhoitus loppui äsken, että... Hop! Kääk todellakin. Olisiko kenelläkään enchant-tableja? Älä pölli mun XPtä. Ei olisiko jossakin tää kenelläkään enchant-tableja? Ei mä eikä halua enchant-tablein. Pojat. Vedetäänkö me hirveän ryysillä ton jätkän luokse tuolla? Vai mennäänkö me kesken? Me olemme... Noi meni tonne, eli me rustaamme keskelle. Noniin, siinä meni se. Siinä meni tosiaan se. Pidetäänpäs tästä vielä... Kun meillä oli äsken tarkoitus pelata OP Skywarsia, niin me pelataan nyt solo OP. Noniin. Heti alko. 2 timanttihakkua. Timantti chestplate. No niin, täältä alkaa tulemaan ne aseita. Ramoria. Toi päälle. Toi. Ruuat tohon. Pikki tohon. Rakennuspulkit tohon. Lumipalloa. Noin, eiköhän me olla... Hop! Hop! Me ei olla valmiita. Se oli semmonen... Pelataan vielä tämä... Yksi kappale. Yksi kappale tiimimodia, mutta ei megamodia kuitenkaan, vaan tiimi. Täällä on tiimi. Tässä siis mulla on ihana pikku kaveri mun ystävänäni. Okei, sä otat ton chestin, niin mä otan tän chestin. Oho. Suomi mestari, sä oot mun, et oo kyllä mun sukulainen. Sä oot suomalainen. Meillä on aika iippiset kammat tuolla. Ja kun meikä ei saanut edes asettaa. Eikö se tappaa? Ai ja. Heitin itteeni poisonin. Jee! Ei ku, jee! Hetkinen, odotapas ystäväni. Ei
O. Pa. Li. Koi. Koi. Ta. Ai joo, hyvä sinulla on. Se ei oo varmaan tajunnut, että tonne chatin kanssa voi kirjoitella jotakin. Tuolla niinku jo russataan keskelle ja... Mutta... Tämä ja minun ihanainen kaverini, joka hävisi johonkin. Ja siinähän se on. Niin tämä minun kaveri ja minä ajattelimme voittaa tämän matsin. Eikä ne ajatellut vaan tulla tänne. Hyvä ne ajatelleet tulla tänne. Tuosta. Tosiaan sieltä Myplexistä mä en ala tätä Skywarsia kuvailemaan, koska mulla krässää Skywarsissa ja parissa muussa pelimuodossa Myplexissä. Eiku, on tolla. Häh? No niin. Taas on tässä. Taas on tässä. My friends, it is kill. Alettaisiko pelaamaan vaikka Frame PvP:ssä? Hei. Hei miss. Jee, mä voitin. Ei oo. Onko tuolla jossakin sitten muka parkour alku? Kommentoikaa, jos te haluatte lisää tätä ihanaista pelimuotoa. Yes, random paikka täällä. Hyvästi ilma maailma. Jee, mulla on speedi. Njaa. Niin jo, nyt me taidamme siirtyä Frame PvP:hen. Pärinässä tosiaan pelattiin. Ei, täällä